Moikka! Nyt lähdettäisiin tekemään sit alkulämppäreitä. Tämän voi tehdä sitten hyvin esimerkiksi ennen tanssikoreografiaa. Ja lähtisi olkapäissä. Ja pyörittää. Vielä. Hyvä, ja sitten lähtee päin. Ja vielä. Ja vasen puoli. Ja toinen kertaa. Hyvä, ja sitten rullataan alas. Lonkat samalla levyllä. Vielä. Ja rentouta niska ja hartia. Ja vielä kerta näin. Hyvä. Ja seuraava variaatio, mennään lattialle. Kyynät päät pehmeänä. Keskivartalo tuettuna. Ja pyöräytä hartiat. Voi mennä vähän pidemmälle. Ja vielä kaksi. Ja vika. Ja hengitä, rentouta niska. Ja sit lähtee kyljet. Ja aktivoit pakaralihakset. Ja se vähän hitaammin. Ja vähän nopeammin. Ja vielä. Ja toinen variaatio vajalla. Ja hengittää ulos. Ja stressaa ja sylkeä pää. Ja kaksi vielä näitä. Ja vielä viimeinen oikealle ja sitten lähtee vasen puoli sama. Rentouta niska ja hartia. Stressa. Stressa. Ja. Ja. Ja vielä kaksi. Hyvä ja näin. Hyvä. Ja sieltä lähtee reidet. Lämmitellään isoja lihaksia. Ja jää joustoihin. Hyvä. Ja sieltä lähtee kontrolliin. Näitä vielä. Ja käännä lantiolle ja aktivoi. Sisäkierto. Ja vielä muutama. Hyvä. Hyvä. Ja sieltä puolivarpaille lähtee nilkat. Tässä painossa. Hyvä. Ja lonkat. Ja vielä näitä. Hyvä. Ja sitten lähtee olkapää samaan. Pysytään vielä alhaalla. Ja hengittelee. Ja vähän nopeammin. Hyvä, ja sieltä paralleelissa rullaa ylös. Ja
hyvä. Ja sen jälkeen lähtee lunch. Ja sieltä lonkan koukista ja herättelyt. Ja selkä ylhäällä. Hyvä. Ja sieltä paralleliin. Ja rullaa kantapäät. Ja päkiä. Hyvä. Ja sitten pliere leveä. Hyvä. Ja venyy. Herättelyt. Hyvä. Ja sieltä kierto. Ja näin. Ja sitten menee vielä alas. Ja kääntyy vatsalleen. Hartiat alhaalla niistä pitkänä. Näin, ja sitten kääntyy toiselle puolelle. Pyöristä selkää välillä. Ja hengittelee. Ja vasen puoli lähtee. Sieltä ylhäältä ensin. Selkä ylhäällä, hyvä rytti, pitkä taula. Ja paralleelissa. Liikuta vähän lantioa. Hyvä. Ja sieltä pliet. Ja tällaista puppaavaa alkuun. Mitä pitkä kestosta. Plie. Hyvä. Ja veni vähän pidemmän. Jos ei ole polviongelmia, niin voi laittaa toisen jalan maahan. Ja sieltä risti. Ja tää voi vähän liikutella, kuulostella miltä tuntuu siellä selässä. Hyvä. Ja sitten vielä eteen. Ja pyöristä selkää. Ja varpaiden päälle. Pienet joustot. Ja rullaa ylös. Hyvä. Ja sitten tehdään vielä aiseleissani. Rintakehän lantio eristetään. Mä näytän sitten näin päin. Se. Ja eteen, sivulle, taas pyöristää sivulle, eteen, sivulle, taas, sivulle. Ja nopeutuu. Ja iso ympyrä. Ja nopeutuu. Ja oikealle. Ja pienenä. Ja vasen. Ja vielä vasemmalla oikein työnnä eteen. Lapalut yhteen sivulle. Lantio jää toiselle puolelle. Pyöristä selkää. Ja eteen. Venyttelee. Ja nopeutuu. Hyvä. Ja hitaat ympyrät lähtee vasemmalle. Ja pyöreen. Hyvä. Ja sieltä kiertoja. Ja nopea. Ja olkapäät. Ja. Seikka. Hyvä. Ja sitten lähtee lantio. Eteen, sivulle, taakse, sivulle. Eteen, sivulle, taakse, sivulle.
Jaakki kivoja alavatsa. Pidä hartiat alhaalla, ylävartalo melko paikallaan. Tästä lantio. Ja nopee. Ja ympäri. Ja lantio, lonkaharjan teet ylös täällä yli. Ja oikee. Ja nopeutuu. Hyvä. Ja sitten lähtee vasen. Sekka. Eteen. Sivulle. Taakse. Sivulle. Eteen. Pyöristää lantio. Ja nopeutuu. Hyvä. Ja nopeutuu. Ja hitaat ympyrät. Ja oikein laaja ympyrä. Lantio. Ja vasen. Vasen aksentoi. Hyvä. Ja pendulum action. Ja nopee. Ja nopee sivuttain. Ka. Ja nopeutuu. Sheikkaa. Hyvä. Ja sitten vielä jalat. Levättele niukat. Ja nopee. Ja kolme. Hyvä. Ja puoli varpaa oli vielä niukka. Voi pitää kiinni vaikka sieltä jostain pöydän kulmasta. Tai ilman. Ja tie. Hyvä. Ja tasapainoon. Hyvä. Ja tsekkaa vielä lopuksi. Tsekkaa. Kiitos. Moikka! Mukavia hetkiä siellä kotona! Moi moi!